Meillä Ferrometallissa panostetaan laatuun, koska haluamme olla luotettava kumppani asiakkaillemme. Virheettömällä toiminnalla varmistamme sen, ettei asiakkaidemme tuotantoon toimitetaan laatupoikkeavia tuotteita ja esimerkiksi rakennuskohteet ovat turvallisia sekä kestävät käytössä kuten pitääkin. Meillä on Ferrometallissa 3 hengen laatutiimi ja meillä on todella pitkä kokemus kiinnitystarvikealasta ja laatutyöstä. Me Ferrometallin laadussa ymmärretään se, että nämä meidän tuotteet ei ole pelkästään ruuveja ja muttereita, vaan itse asiassa me ymmärretään se, että kuinka kriittisiin paikkoihin, sovelluksiin nämä meidän asiakaskunnassa menee. Nämä meidän tuotteet on itse asiassa oleellinen turvallisuusosa siellä asiakkaan lopputuotteessa. Koko laatutyön tavoitteena on se, että meidän asiakkaiden tuotanto tai ylipäätään se tekeminen olisi mahdollisimman häiriötöntä ja sujuvaa. Tuotteiden laatu lähtee oikeasta toimittajavalinnoista, eli siitä, että me valitaan oikeanlaiset kumppanit kuhunkin tuoteryhmään, mitä me hankitaan. Ja tässä meillä on todella suurena apuna meidän konserniyhteistyö. Eli meillä konsernin laatuinsinöörit tekee vuositasolla satoja toimittaja-auditointeja ympäri maailmaa. Ja kaikesta tästä auditointityöstä ja laatutyöstä me saadaan myös tieto tänne meille Ferrometalliin, mitä me pystytään meidän omissa hankinnoissa hyödyntämään täysin. Tämän kaiken globaalin toiminnan lisäksi meillä on täällä Ferrometallissa oma laatulaboratorio, eli tehdään myös tätä paikallista laatutyötä täällä Suomessa. Eli meillä omassa laadunvarmistuksessa tarkastetaan sen tuotteen tekniset spesifikaatiot, eli kaikki oikeastaan mitä siihen tuotteen ominaisuuksiin liittyy, niin me pystytään tässä meillä tarkastamaan ja hyväksymään. Ja todella sitten vasta kun kaikki nämä eri osa-alueet on hyväksytysti tarkastettu, niin tuotteet vapautetaan ja ne on vasta sen jälkeen toimitettavissa.